Terve, terve kaikille! Meikäläinen Raitser. Mulla on kahvia ja mun hiukset on sekaisin ja sehän tarkoittaa, että meillä on aamuhöpinöiden aikaa. Joo, tänään olisi aiheena ainakin eri kahvilajit. Ja sitten ehkä jotain muuta riippuu, koska kahvista pystyy kyllä puhumaan, mutta mä en tiedä niin paljon kahvista, että mä en ehkä pysty käyttämään ihan kaikkea aikaa sen puhumiseen, mutta katsotaan. Jostain syystä porukka halusi puhua erilaisista kahvilajeista. Mulla on itse asiassa mielenkiintoista, justiinsa oli perjantaina. Perjantaina oli toi... Tuolla töissä on semmonen... Niinku sitä sanotaan hedelmä perjantaiksi, koska siellä on aina perjantaisin. Viedään sinne respaa paljon hedelmiä, mistä työntekijät voi sitten mennä hakemaan niitä. Ja siellä on aina välillä jotain pientä ohjelmaa ja tämmöstä. Ja sinne sitten tuli tommonen... Olikohan se Cafe Central? Vitsi, kun mä nyt en muista mistä se oli. Mutta siis tämmösen kahvi, mikä myy kaikkein vähän erikoisempia kahveja, niin semmosen firma omistaja tuli sitten höpisemään kaikennäköisistä eri kahveista ja kahviasioista, mikä on loppujen lopuksi ihan mielenkiintoistakin. Mutta niin kuin henkilökohtaisesta kokemuksesta mä tykkään juoda suurimmaksi osaksi ihan perussuomalaista kahvia, suodatin kahvia. Ei tule ihan niin paljon juotua mitään espressoa tai vastaavaa, mutta mun broidi tykkää hulluna espressosta, mikä on siis hyvin paljon vahvempaa. Se on semmoista, että sitä juodaan semmoinen shottilasillisen verran, semmoinen pieni, ja se on käytännössä saman verran kuin yksi tämmöinen niin tyli tämän kokoinen kuppi kahvia. Tai siinä on saman verran kofeiiniä. Ja ilmeisesti sen tarkoitus semmoisen, niin että juo semmoisen, tai se espresso tarkoitus, että sä vedät sen vaan ykkösen huivia ja jatkat matkaa, niin on pikakahvi. Ja mikä on mielenkiintoista tuolla Euroopassa, niin sanotaan Italia, Ranska, kun mä oon siellä käynyt prätkällä parikin kertaa, niin siellä on lähes kaikki kahvit tehdä espressoon silleen, että jokaisen juottia suoraan espresson, tai sitten jos otat esimerkiksi cafe latte ja tämmöstä, niin ne kaikki tehdään espressoa silleen, että siellä on espressokahvi pohjalla, tai pohjalla, laitetaan pohjalle ja sitten laitetaan jotain mömmösien päälle. Esimerkiksi latte tehdään silleen, että siinä on, älkää sitten, tämän, mä en ole oikeasti ihan varma mitä se tehdään, mutta miltä se näyttää, että se tehdään, on silleen, että siihen pistää se espresso pohjalle, sitten laitetaan niin vaadotettua maitoa siihen päälle, ja mun mielestä se on aika lailla siinä. Tai lämmitettyä vaahdotettua maitoa päälle. Ja, tai kermaa. Voikohan se käyttää kermaa? En mä kyllä tiedä. Ja ne on siis ihan äärimmäisen hyviä tuolla. Ainakin just Ranska ja Italia, siellä on just latte. Ja, se on latte ja sitten cafe au lait. Cafe au lait on vissiin ranskalainen ja cafe latte on italialainen. Ne on ihan samanlaisia settejä. Siis niinku identtiset melkein kahvit. Kyllä joku ero siinä oli, kun mun yksi tuttu on Helsingin yhden kahvilapäällikkönä, niin mä joskus kysyin siltä, että onko jotain eroa. Niin, siinä oli joku ero. Olisiko niissä pavun niinku paahtoasteissa jotain eroa? Jotain ihan äärimmäisen pieni, mutta se niinku makuero ei juurikaan ole. Ja sitten se on vielä hauska, siellä menee olisiko ajanut tullut silleen, että jos menee Italiaan ja sanoo, että cafe au lait, niin sitten on silleen, että mitä? Mikä kahvi, mikä se on? Mut sitten kun menee tonne Ranskaan ja sanoo cafe latte, niillä on kanssa, että mitä? Musta tuntuu, että ne on vaan siinä, että niitä ärsyttää, kun niitä tullaan kysyä toisemman kahvista, mikä on periaatteessa ihan sama setti, mutta se on ihan hauska semmoinen, että pitää aina muistaa, että kummas maassa on ja kummas maassa se latte ja kummas maassa oli latte ja kummas maassa olee. Mikä oli semmoinen, että se oli... Tuli aika usein sanottu väärin, sanotaan näin, koska ei niinku, niissä ei silleen huomannut mitään eroa, niin yritti aina vaan saada semmoinen hyvä kahvi, koska siellä on tosi vaikea saada
niinku suoratin kahvia, missä Euroopassa, jumalista Josi, pysynyt pystyssä herran jumala, oli missä Euroopassa, tule siihen, no niin. Euroopassa oli vaikea saada suoratin kahvia, koska siellä on semmoinen kuin Cafe Americano, mikä on niinku suoratin kahvi, mutta se on ihan äärimmäisen pahaa syystä, että se tehdään mun mielestä niin samoilla koneilla, millä tehdään noi just kaikki espressot ja nää. Mut se ei mun mielestä suodata sitä mitenkään. Mä en oikein tiedä, että mikä se, millä tavalla se ylipäätänsä toimii, mutta mun mielestä se ei suodata sitä kahvia. Ja sitten siitä tulee semmoista makusta. Ja siellä niin kuin Euroopassa on tosi vaikea saada. Siis jos tykkää, jos sä juot just jotain presidenttikahvia tai juhlamokkaa, tai muuten juhlamokkaa tai kahvi. Jos sä juot jotain semmoista normaalisti ja sä tykkäät ainoastaan siitä, niin sä et tuu saamaan sitä yksinkertaisesti Euroopassa semmoisella tavalla. Ja sitten jos sä matkustat Eurooppaan, niin se on enemmänkin se, että sun pitää niin viedä sinne oma kahvinkeet, jos sä vaikka oot jossain hotellista jotain vastaavaa. Ellei sä sit löydä jotain suomalaisia, niin kuin, jotka pitää vaikka kahvilaa siellä. Esimerkiksi me oltiin Italiassa, olihan se Italia, Ranska, Italia, Ranska. Kyllä se Ranska taisi olla, niin me oltiin, olisiko 4 vai 5 yötä, jotain semmoista, no sanotaan 3 vai 5 yötä oltiin semmoisessa niin majatalossa, mikä oli suomalaisten pitämä, se oli suomalaisten motoristien pitämä, meillä tosiaan me mentiin moottoripyöriin sinne ja sitten faija oli tiennyt siitä paikasta ja sitten me tietenkin haluttiin, koska se oli suomalaiset motoristit oli tehnyt silleen, että ne oli Suomessa myynyt periaatteessa kaiken omaisuutensa, ottanut prätkät talle ja matkustanut Italiaa tai Ranskaa ja sitten päättäneet ne, että sieltä hyvä majatalo ostaa sen ja alkaa siellä pitämään sitten sitä majataloa ja se oli äärimmäisen hyvä mesta ja siellä oli suomalaiset kahvia, mikä oli erittäin hyvä, koska se on, sitä on vaikea saada Euroopasta. Mutta mä tykkään itse juoda, no mä en tiedä, mulla ei silleen väliä, että tää on juhlamokkaa, se oli alennuksessa tuolla Mäntsälä City Marketissa, kun se avattiin, niin tuli ostettua ja sitten mä yleensä juon justiinsa, no sanotaan, että nyt on täällä, kun Espoossa on tullut juotua, olisiko se ollut Pirkan, itse kun ei muista, olisiko se ollut Pirkan kahvi, vissiin joo, niin se on siis ihan ok, en mä tiedä. En mulla, mä en silleen niin niirsonoissa, että mitä se pitää olla. Et kunhan se jotain ekstra, siis ekstran kahvi on ihan kauheeta. Ja sitten toi, mitähän tää oli tää Intin kahvi, mä en edes muista enää, mutta sekin on sika paha. Se kahvi, mikä Intissä on, sitä myydään myös ihan tuolla kaupoissakin, mutta se ei ole oikeasti yhtään hyvää. Ja en mä tiedä, onko se sitten sen kummempaa. Siinä on aikalainen kahvisetit, mitä mä kahvista tiedän. Mä kyllä tykkäisin, mutta kahvi on niin hemmetin kallista, niin sit on vähän vaikea silleen lähteä maistelemaan. Se on ihan hemmetin siistiä just niin, kun on se frendi, joka on tuolla Hesassa pitää sitä yhtä kuppilaa, niin se osaa tehdä ihan älyttömän hyviä kahveja. Se on ollut käytännössä koko elämässä jostain, se on nytten, mitähän se täyttää, 25 tyyliä täyttää. Ja se on ollut varmaan jostain 15-16 vuotiaasta niin kahvi, tuommoisessa kahvilaissa töissä ja kahvialalla, ei sitä voi sanoa alaiksi, mutta joka tapauksessa, niin se kyllä tietää tosi hyvin noista ja se tekee äärimmäisen hyvää kahvia ja se on äärimmäisen hyvä kokki. Mutta joka tapauksessa, niin siinä on varmaan ne, mitä mä tiedän kahvista. Ja sitten pitää vielä nopeasti pintaraapasta toista, kun joku tai muutama kysy siellä, että mitä mä teen niin kuin muuten kuin videoita ja koneella. Mikä on alku haukauttaa näin paljon? En tiedä. Niin, mitä mä teen muuta kuin, että on koneella ja teen videoita, niin hetki pitää ottaa aika kahvia. No ehkä yksi ihan mielenkiintoinen asia on se, tai mielenkiintoinen. Mä olin tossa pelailemassa joitain matseja Mäntsälän Puulaakiliigaa Fudiksessa. Oli semmoinen tiimi, missä oli frendejä. Ja sitten mä olin käytännössä, aina kun mä pääsin sunnuntaisin, ja siellä oli matsit aina torstaisin ja sunnuntaisin, niin mä olin sitten torstaisin, mä nyt en täältä Espoosta päässyt. Mutta sunnuntaisin aina kun mä pääsin, että kyllä mä siellä varmaan joku 5,
tuli ehkä 5-6 matsia pelasin ja me tultiin neljänneksi loppuun. Kun pelattiin itto finaalissa, kun bronssiottelussa itto pelattiin viime viikon loppuna sunnuntaina, niin tultiin sinne, meitä oli 5 pelaajaa, tai niinku yhteensä 5 jätkää, ja se on 6+ maalivahti on se setup siellä. Niin, se oli ihan mielenkiintoista mennä bronssimatsiin silleen, että meillä on periaatteessa kentällä 2 vähemmän. Ja sitten siellä oli niin kuin vastapuolella oli niin kuin täyskenttä plus, olisikaan siellä oli joku 4 vaihtopelaajaa. Se oli vähän mielenkiintoista. Me kyllä saatiin sieltä yksi randomi pelaamaan meidän puolelle. Ja vedettiin silleen, että meillä oli 3-4. Oli matsi siinä vaiheessa, kun oli joku pari minuuttia enää jäljellä sitä matsia. Niin me oltiin se, että kyllä me nyt tässä vielä pystytään, että muutama minuutti, niin kyllä me tässä saadaan vielä yksi maali. Sitten ne pallaatti sieltä 5-3 ja me sitten sanottiin, että joo no, eipä tämä varmaan silleen tarvii enää loppuun pelata, niin lopettiin siihen. Mutta se oli kyllä erittäin hyvä finaali loppujen lopuksi. Niinku vajaa kentällä saatiin pidetty niitä hemmetin hyviä ja saatiin tosiaan se 3 maaliinkin sinne ja näin. En ole siis, mä oon ihan äärimmäisen säkki pelaamaan fudista, mutta kyllä se hauskaa on, pääsee juoksemaan ja tälleen. Ja sitten tulee viikonloppuisin chillailtuu friendien kanssa enemmän tai vähemmän. Ja tietenkin mä käyn töissä aina viikolla päivisin. Ja sitten, no siinä on vähän se, että mä, silloin kun mä oon täällä Espoon niin viikolla, tai yleensä viikolla, kun mä olen, niin tällä oikein, kun tällä alueella ei asu juurikaan mitään frendejä, niin se on enemmänkin sitä, että mä oon viimassa ja sitten nyt varsinkin kesällä, kun Minna ei ollut täällä, niin on ollut äärimmäisen tylsää välillä. Mutta viikonloppuisin on enemmänkin se, mitä mä teen. Viikolla yksinkertaisesti menee siis 90% ajasta, että mä oon täällä. Ellei ole tapahtunut jotain, tai ellei tapahdu jotain, niin menen jonnekin. Mutta sanotaan, että tämä kesä varsinkin on liikkuus silleen, että mitä luultain tulee menemään tässä niin kuin ajan edetessä ehkä siihen suuntaan, että tulee oikeasti mahdollisuuksiinkin, että voisi mennä jonnekin. Mutta nyt on ollut vähän silleen, että viikolla on ollut täällä ja sitten viikonloppuun mä oon pyörinyt koko ajan jossain. Silleen, aina matkalla jonnekin frendeille. Sitten ollaan just pelata fudista aika paljon. Myös vaiheessa pelattiin sählyä, siitä on kyllä aika kauan aikaa. Meillä oli niinku aina sunnuntaisin. Mun mielestä oli sunnuntaisin vai lauantaisin. Ei, se oli lauantaisin, joo. Lauantaisin oli yksi salivuoro yhdessä Mäntsälän koulu liikuntasalissa. Niin siellä tuli pelattu sählyä lauantaisin. Se oli kyllä ihan äärimmäisen hieno. Ja chilleen. Tuleeko aina niinku viikonloppuisin tulee toi mukaan harrastettua jotain liikuntaa. Kyllä se on aina hyvä, jos jotain saa aikaiseksi, mutta ei välillä ole mitään aikaa. Mä en siis tykkää esimerkiksi juosta ollenkaan, semmoinen, jos pitäisi oikeasti vaan lähteä silleen. Mä vihaan sitä ihan yli kaiken, että pitäisi vaan lähteä juoksemaan. Mä voin kyllä juosta, jos me pelataan jotain, harrastaa jotain niin kuin lajia, niin voin toki juosta siis ihan itteni puolikuolemaan asti, mutta silloin kun vaan pitäisi lähteä juokseen, niin ei. Semmoista, että siinä ei ole mitään niin kuin tekemistä, niin mä pelasin yhden friendin kanssa, punamunan kanssa, jos joku muistaa, niin ihan sikana squashia, se on ihan äärimmäisen kova laji. Sitä tuli joskus lukiossa hakkailtu ihan sikana ja voin sanoa, että mä olin kyllä aika hyvä siinä. Mä voin sanoa, että punamuna oli vähän hemmetisti parempi, tuo tuli kyllä tyhmä sanoa. Hän oli hemmetisti parempi, koska mä en tiedä mikä hito ylilahjakkuus on aina kaikissa hiton lajeissa, kun se aina mä en ymmärrä, siis oikein se on ihan sama mikä laji, niin se on ihan saakeli hyvä siinä, ja se häiritsee. Mutta sitten se oli silleen, että me pelailtiin sitä sen kanssa ihan huolella. Ja sitten mä niinku yksinkertaisesti, ainut ihminen, kelle mä oon ikinä squashissa hävinnyt, on sen jätkä. Mä en oo ikinä hävinnyt kellekään muulle siinä lajissa. Ainakaan niinku kun ajattelee, että en tiedä, varmaan joskus kidinä on sitä pelannut, kun meillä on ne mailat, mutta niinku ajattelee sen jälkeen, kun me alettiin sen kanssa sitä niinku harkkailemaan, niin en ole ikinä kellekään hyvin. Mä olen ihan hullu hyvä siinä. Silleen suhteessa siihen, suhteessa muihin, ei suhteessa siihen. Mutta joka tapauksessa se on, en mä tiedä. Ehkä semmosena niinku, jos ajattelee, että yhdistää mitä mä teen niinku aina viikolla, niin tai viikon aikana muuta kuin että on koneella, niin kyllä se viikkoaikalla menee täällä. Tietenkin mä jonkun verran yritän aina siivoa tätä kokkailla ruokaa ja tämmöistä, mutta sitten kyse viikonloppuisin menee siihen, että silloin mä oon enemmänkin liikkeessä kuin sitten koneella. Yleensä mulla ei viikonloppuisin yksinkertaisesti ole aikaa olla koneella, kun
tulee aina menty joka puolella, aina on jotain suunnitelmia. Esimerkiksi nyt mä niin tämän viikonlopun suunnitelmat on kokonaisuudessaan perjantaina tuonne Heinolan Mutsin luokke, sitten lauantaina pois sieltä, siitä suoraan käytännössä kaverin tupareihin. Ja sitten, itse asiassa hetken, mulla ei taida olla suunnitelmia sunnuntaille. No, mutta sunnuntai menee aina laga tässä, varsinkin jos on ollut juhlimassa edellisen päivän. Mutta niin, siinä on sitten täältä, sieltä suoraan sinne kaverille, kaverin tupareihin, sitten sunnuntaina se on taas siihen, että mä herään sieltä, kun frendi soittaa, että lähdetään käymään kahvilla, ja sitten mennään sinne kahville, sitten mä tuun himaan, ja sitten on taas jotain suunnitelmia, mitä luultavimmin tulee jotain aina siinä päivän aikana. Ja siinä aina sunnuntaina kerkeä yleensä olla ihan vähän kuin, mikä on hyvä juttu. Mutta joka tapauksessa. Mutta hei, eipä siinä mitään. Ehkä tässä oli ihan hyvä vlogi kahvista ja mun vapaa-ajasta. Ja toivottavasti piditte. Aurinko näköjään nousee tuolta kivasti justiin mun silmään. Ja mulla jäi jopa ihan vähän kahviakin tuohon nautittavaksi vielä tän jälkeen. Mä aloin aika lailla olla valmis. Niin, eipä siinä mitään jatkat. Oikein hyvät päivän jatkat teille ja niin. Toivottavasti oli kivaa ja pistäkää ihmeessä tohon alle taas, että mitä haluatte. Mä puhun seuraavassa aamuhöpinöissä jotain höpisen. No oikein hauskaa, pystyy puhumaan kaikista ihan randomista. Ja sit kun on aihe, niin aina riittää juttu ihan sama, vaikka tuntuu, että siitä ei riittäisi juttu, niin sit loppujen lopuksi riittääkin. Niin hei! Pistäkää kommentteihin, mitä haluatte, että mitä mä puhun ja näin. Ja pistäkää kaikkea muuta vastaavaa. Jes, möre!